Moro! Mä oon ja tässä tulee muutama sananen avoimesta tiedonvälityksestä ja median roolista, esimerkiksi turvallisuuspolitiikkaa ja NATO-kysymystä käsitellessä. Nimittäin viime aikoina, kun mä oon vaatinut esimerkiksi tasavallan presidenttiä, pääministeriä ja kansanedustajia julkaisemaan omat nato kantaseni niin aika yleinen vasta-argumentti on, että meidän täytyy antaa valtiojohdolle nyt työrauha ja täytyy antaa aikaa pohtia tätä asiaa rauhassa. Ja tätä, tämä niin kuulostaa siltä, että aivan niin kuin kysymyksiä ei saisi kysellä, koska ne on vähän liian hankalia vastata ja, ja tuota, kansanedustajilla ja valtiojohdolla ei ole riittävästi aivokapasiteettia pähkäillä tämmöisiä asioita äh, jonkinlaisessa nopeassa äh, aikarytmissä ja, on siis täysin eri mieltä. Totta kai median täytyy kysyä kysymyksiä, kansalaisyhteiskunnan täytyy kysyä kysymyksiä, koska jos ei kysytä, niin sitten me ei esimerkiksi tiedettäisi, että minkälaista piilevää NATO-vastustusta vaikkapa keskustapuolueessa on, jossa eduskuntaryhmänsä puheenjohtaja ää, Juha Pylväs loi lausumahan, että et tota, kun Ukraina on vähän niin laajentunut ja ollut NATO-halukas, niin sen takia sinne nyt on sitten hyökätty ja Sanoo myös, että kun ei ole yhtään riskeistä puhuttu tässä NATO-keskustelussa vuosien varrella, joskin suomalaisessa NATO-keskustelussa ei 30 vuoteen ole puhuttu oikeastaan mistään muusta kuin siitä, että miksi ei voitaisiin liittyä, koska se on niin hirvittävän vaarallista. Samalla tavalla, jos me ei kysyttäisi kysymyksiä eikä tiedonvälitys olisi avointa, niin me ei tietäisi, että keskustassa ajatellaan, että meitä ei tällä hetkellä sotilaallisesti uhata, mikä on tietysti aivan täysin pöyristyttävän typerä ajatus, sillä esimerkiksi Venäjän suurlähetystö täällä Suomessa aloitti laajentamalla nyt sitten tätä omaa informaatiovaikuttamisia ja tuota hybridioperaatiota niin, että että ruvetaan keräämään Suomessa asuvilta venäläisiltä tämmöisiä ilmoituksia siitä, että, että miten tota, on täällä ihmisoikeuksia, venäläisten ihmisoikeuksia rikottu ja miten heitä on syrjitty ja niin edespäin. Ja tällä on tietenkin tarkoitus vaan kerätä Venäjän propagandaa kotimaan markkinoille käytettäväksi, jotta voidaan sitten hakea sitä oikeutusta mahdollisesti jopa sotilalliseen interventioon Suomessa. Venäjä on ihan avoimesti uhannut Suomea ja myös Ruotsia siitä, että jos me aletaan lähentyä NATOa, niin sillä on merkittäviä sotilaallisia ja poliittisia vaikutuksia. Venäjä on myös uhannut länsimaita sen takia, että me on toimitettu sinne aseapua ja ollaan valmiita jopa julistamaan sotaa sen takia meille ja, ja tota, esitetty, että nämä on sallittuja maalitauluja nämä asekuljetukset. Jos media ei kyselisi avoimesti kysymyksiä ja välittäisi avoimesti tietoa, niin me ei tiedettäisi, että, että lähes 80 prosenttia suomalaisista kokee Venäjän uhkana, siitä huolimatta, että keskustapuolue ei esimerkiksi näin koe. Jos ei kysyttäisi kysymyksiä, niin me ei tiedettäisi, että esimerkiksi vasemmistoliitossa on edelleen kovaa NATO-vastustusta, ja esimerkiksi ryhmänjohtajansa Jussi Saramo edelleen pitää isompana riskinä Suomen liittymistä läntisten maiden puolustusliittoon kuin jäämistä yksin vailla turvaa Venäjän aggression kohteeksi. Jos me ei kysyttäisi kysymyksiä, niin me ei tietäisi, että SDPssä on myös kova NATO-vastainen klikkinsä edelleen ja esimerkiksi heidän lapsinerojaan ulko- ja turvallisuuspoliittinen asiantuntijansa Kimmo Kiljunen edelleenkin väittää, että Suomen lähentyminen NATOn kanssa on isompi riski kuin kuin Venäjän toimet tuolla meidän itärajalla tai Ukrainassa tai heidän uhkailunsa ja niin edespäin. Tämän takia on äärimmäisen tärkeää, tietenkin niin hyviäkin puolia on se, että, että esimerkiksi vihreiden puheenjohtaja Iiris Suomella on nyt sitten julkisesti ää, tuonut oman kantansa esille. Tää, myös media ja, ja, kansalaisyhteiskunta, kun saa esittää näitä kysymyksiä ja laittaa poliitikolle painetta, niin ä, tulee myös intressejä ilmoittaa kantaansa suuntaan tai toiseen, eikä niin, että istutaan mukaan aidalla tai, tai pohditaan vaikka todellisuudessa neliraaja jarrutetaan niin kuin keskustajia, ja ja vasemmistoliiton tyypit tekee. Sitten tietysti median ä, vapaan tiedonvälityksen kannalta, tai, tai meidän kuluttajan suojan, meidän äänestäjien kannalta äärimmäisen tärkeää, että Media kysyy kysymyksiä, selvittää asioita ja, ja tuota, välittää tietoa avoimesti, koska jos näin ei tapaatus, niin me ei esimerkiksi tiedettäisi, että SDPn puoluesihteeri on tehnyt äh, aika mittavan tilin äh, Gazpromia äh, konsultoimalla joitain vuosia sitten. Samoin keskusta Esko Aho äh, ollut Sperbankissa ajamassa äh, Putinin asiaa ja, ja tuota, jopa EU-parlamentin mietinnön mukaan sdp entinen pääministeri ja keskusta entinen pääministeri Esko Aho on niin sanottuja Venäjän kaappaamia eliittejä, joita siis Euroopassa on toki muuallakin kuin Suomessa. Mutta tämmöistä tietoa me jäädään vaille, jos me vaan hyssytellään, että nyt pitää antaa poliitikolle rauhaa ja nyt ei saa media kysellä vaikeita kysymyksiä totta kai täytyy kysyä. Ja, ja kun meillä on sitten tämmöistä kyselytukea, me saadaan koko ajan dataa, niin nyt me tiedetään, että suuri osa suomalaista kannattaa äh, tuota, Suomen äh, NATO-jäsenyyttä, samalla kun esimerkiksi edelleen suurin osa kansanedustajista ei tiedä, että mitä mieltä he näistä asioista on. Ja kun me yhdistetään kaikki tämä dataa, niin me aletaan pikkuhiljaa nähdä, että mitkä poliitikot mahdollisesti on Venäjän asialla, keistä on mahdollisesti kompromaattia, ketkä ajattelee äh, johdonmukaisesti, mukaisesti Suomen ja Suomen turvallisuuden etua, suomalaisten turvallisuutta, ketkä mahdollisesti on muuttamassa vasta kantaansa pohdiskellessaan sitä, että mitä seuraavissa vaaleissa, kuinka, voisiko jostain saa enemmän ääniä, jos mä strategisesti muuttasinkin tätä kantaa. Ja mun mielestä tämmöisiä poliitikkoja ei ikinä pitäisi valitakaan yhtään mihinkään päättävään elimeen, koska, koska hän on täysin opportunista ja he ei tee päätöksiä sen pohjalta, mikä on kansalaisille parasta, vaan sen perusteella, mikä on heille itselleen parasta. Ei semmoisia pitäisi kansanedustuslaitoksessa kansan olla ollenkaan. Ja mikä tärkeintä, pitäisi saada tasavallan presidentti Niinistöltä ja pääministeri Marinilta jonkinlainen kanta siitä, että mitä mieltä he on tästä NATO-jäsenyydestä. Koska nyt näiden kahden Suomen vaikutusvaltaisimman poliitikon on annettu kiemurella kuin koirat veräjästä. Heidän on annettu... Äh, t annettu tavallaan luistaa siitä vastuusta, että he oikeasti johtaisi Suomea. Heidät on valittu johtamaan meitä. Ja nyt he eivät johda esimerkillä ja omilla mielipiteillä ja omilla perusteluillaan, vaan nyt heidän on annettu ihan rauhassa touhuilla tuolla jotain muuta. Ja mä toivon, että se touhuilu on sitä, että tässä perataan nyt Suomen nato jäsenyyttä kulisseissa ja sitten se vaan yhtenä päivänä ilmoitetaan. Mutta mä ikävä kyllä... Ää, pelkään, että mitä, kun mitä useampi päivä menee, ja nythän on siis about kahdeksan vuotta siitä, kun Venäjä hyökkäsi Krimille, ja nyt on kolme viikkoa päivälleen siitä, kun Venäjä aloitti laajemman invaasio Ukrainassa. Ja nyt sitten Iltalehden tietojen mukaan, niin menee vielä ainakin kuusi viikkoa, eli vapuulle asti, kun, kun tuota valtiojohto pääsee päättämään, niin ja on tykönä niin mietiskely, että mitä tässä pitäisi tämän NATO-jäsenyyden suhteen tehdä niin mun mielestä tässä menee liian kauan aikaa. Ei tämä ole näin vaikeaa oikeasti. Ja sen takia median pitäisi nyt prässätä tasavallan presidenttiä ja pääministeriä, että mitä mieltä he tästä oikeasti on, ja pakottaa heidät oikeasti johtamaan, koska nyt tämä näyttää siltä, että kukaan ei johda, vaan nyt vaan lähinnä reaktiivisesti yritetään touhuta jotain tuolla kulisseissa, ja, ja tuota, vastuunkantajat, no, Aika näyttää. Mä toivon, että mä joudun syömään nämä sanat vielä joskus ja mä joudun pyytämään joltakulta anteeksi, mutta niin kuin sanottua, mitä useampi päivä menee, niin sitä äh, heikommaksi tämä toivo ainakin mun äh, mittarilla menee, että et, tota, et jotain positiivista kehitystä olisi tuolla valtionjohdossa tämän NATO-asian suhteen tapahtumassa. Mutta, Ainakin saan olla omasta puolueestani ylpeä. Vilpittömästi koko on ollut 15 vuotta NATO-jäsenyyden kannalla ja me ollaan oltu johdonmukaisesti jatkuvasti sitä mieltä, että tähän suuntaan Suomeen pitäisi viedä. Ja, ja ainakaan tätä ei nyt tarvitse hävetä eikä tätä tarvitse enää median tai, tai kansalaisyhteiskunnan uprecord. Mutta viivan vielä, että ei ole mitään syytä ruveta hyssyttelemään. Jos me hyssytellään, niin meillä ei ole riittävästi kansalaisina tietoa arvioida sitä, että toimiiko meidän valitsemat kansanedustajiksi ja ministereiksi, presidenteiksi valitsemat poliitikot sillä tavalla, kun heiltä odotetaan. Osoittaako he sellaista johtajuutta ja sellaista harkintakykyä? ei, kansalaisyhteiskunta voi reagoida päivän politiikkaan mitenkään, jos me ei saada riittävästi tietoa siitä, mitä poliitikot tekee ja mitä mieltä ne on ja millä perusteella ne on. No, se siitä tällä kertaa tähän. Me palataan ensi kerralla asialle. Se on moro.